Tuukka Kiviranta, salibändin pelaaja Seinäjoelta. Salibändiä pelannut nyt yhteensä 16 vuotta. Taitaa on 14 vuosi SPV:ssä, pari oli Nurmon Jymys ennen sitä. Ja sählyyn lähdin aikoinaan 7-luokalla, kun kipinä tuli siitä, kun isoveli osti ekan sählymailla. Ja sillä tiellä ollaan vielä, että siihen samaan aikaan sai futikset ja lätkät jäädä, kun innostui tästä salibändistä sen verran. Ja sillä tiellä ollaan nyt vielä hetki. Homma lähti aikoinaan, kun velipoika tosiaan osti sen sählymailla ja oltiin yläasteella ja Koposen Tommi tuli silloin 8-luokalla liikunnanopettajaksi ja alkoi suosittelemaan tommosia sählykerhoihin ja oli sitten yläasteen se KYA-liiga eli Kivistön yläasteen liiga, mihinkä sitten nappulana ilmoittauduttiin ja uudella sählymailla sinne into piukeena, niin siitä se ehkä se kipinä lähti. Koposen Tommille siitä kiitosta. En itteni mitenkään esikuvana näe, mutta kyllä se täytyy tietenkin tiedostaa, kun paljon noita on nuorempia katsojia, että ei tuolla kaupungilla käyttäydy ihan mitenkä sattuu ja koittaa olla niillekin sitten mahdollisimman hyvä esimerkki kentän ulkopuolellakin. Ja kentälläkin tietenkin ei sielläkään voi mitään hirveyksiä tehdä. Omalla pelityylillä koitan sitten muille tai joukkuekavereille ja katsojille ehkä viestittää semmoista loppuun asti taistelua, että se nyt on ehkä tässä kun vähän ikää tullut niin hiipunut parin viime vuoden kohdalla, mutta loppuun taistelua ja periksi antamattomuutta, että sillä usein voi vähän paikata sitten taito-osioa sitten tuolla kentällä. Hävitään peli, niin sitten mä vasta pesen yleensä niin kamat, sukat ja kaikki. Jos me voitetaan, mä en ikinä pese, nääkin on jäänyt viime reenien jäljellä. Sitten ei tarvi ehkä laittaa screenille. Se on ihan hauska. Ollut jo monia vuosia. Siinähän tuli se huumorikin siihen loppuun, mutta ei tarvi laittaa siihen screenille.